Nauhoittaa. VHS, että vittu, nauhoitti aikoinaan. Vittu vaan sen. Torkkanen laatikon. Tuo on se. Vittu, täällä on se lasagne. Sen mä muuten syön nyt. Meni laatikko vittu kiinni. No ei se mene sinne. Onhan mä nyt vittu liian humalassa jo. Mä menen se sinne. Kun laitetaan se menemään. Mitähän nopeasti täällä lasagnen tässä? Tässä on syötäväkin aikaiseksi. Juu, hei. Tää on tää lääkkeitä. Uskoin. Napsaa naari. Lasakse, vittu. Nyt mä aion syödä tuolla lasakse. Mä en syönyt 3 päivää. Mitä? Vittu on hengästä. Mä en tiedä, mikä se on. Ah, on sama. Se on moro.